Hei, Heikki kysyi tästä kahvinkeittimen tyhjentämisestä, että onko se konstikasta vai helppoa. Eli täällä Krupsissa on tämmönen pieni ohjekirjanen aika hyvässä tallessa. Näin saisi olla kaikissa laitteissa, mutta itse tästä asiasta, niin tämä kahvi, joka on tuolta ylhäältä jauhettuna tullut, niin ne jämät on tommosia nappeja täällä roskiksen pohjalla. Eli se tyhjennetään roskikseen, mutta sitä ennen kannattaa tämä yläosa tästä ravistella siihen. En oikein ymmärrä mikä tämän tarkoitus on, mutta se pitää ravistella kuitenkin puhtaaksi. Ja sen jälkeen sitten toi roskikseen noi kahvit ja sen jälkeen nää takas. No huuhtasin vielä vähän vesihanan alla ja tämä nyt sitten paikalleen. Ja sen jälkeen tämä tyhjennetty boksi paikalleen ja taas mennään.